Moi! Mä oon Jenni Hätönen ja mä oon pienestä asti haaveillut urasta media-alan parissa. Mä oon luonteeltani sellainen, että mä tykkään itsenäisesti opiskella asioita. Mä katson esimerkiksi YouTubesta tosi paljon tutoriaaleja. Ja musta on tosi kiva, kun koulussa mut tullaan usein kysymään apua, koska kaikki tietää, että mä oon harjoitellut nää kaikki jutut etukäteen jo kotona. Mulle visuaalisuus ja se, miltä asiat näyttää, on tärkeitä. Ja multa löytyykin visuaalista silmää. Vapaa-ajalla mä tykkään käydä taitoluistelemassa ja mä myös tykkään katsoa erilaisia dokumentteja, koska mä oon siitä mieltä, että ihminen ei ikinä voi tietää liikaa asioita. Ja musta on kiva kertoa kaikkia random fakteja mun kavereille. Näin mä myös pysyn kärryillä siitä, mitä yhteiskunnassa tapahtuu. Jos te tarvitte teidän tiimiinne omatoimista ja osaavaa, niin ottakaa muhun yhteyttä ja toivottavasti me nähdään vielä.